No niin tyypit, mä löysin tavan kuvata mun kasvoja. Tosiaan tää on vaan filtteri. Nää vaihdetaan siis joka videon aikana tää filtteri. Koska tää näyttää vähän tyhmältä tää taulu kyllä tässä, mutta hei, mulla on ilouutisia. Kohta on tulossa Roblox-peliä, jos on Rainbow Friends. Joo, mä joudun pelaa ton tietokoneella ihan tiedoksi vaan. Saattaa olla vähän huono audio. Mä en oikein varma. Mulla on vähän huono tallennustila nykyaikaa. Mut hei, muistakaa sitten tykätä videosta ensinnäkin. Minä tarvitsen tykkäyksiä. Niitä on tullut 0 tästä hetkestä eteenpäin. Ja kommentoikaa, mistä pelivideosta mä teen seuraavaksi. Vai teekö mä meidän kissanpennuissa, josta mä en ole vielä lähettänyt. Tilaa kanava, laita kello päälle ja moi moi.